Heipä hei, muistut ja mulkut. Tällä kertaa tehdäänkin vähän erilainen video. Nostalgiapelit.fi-sivustolla voi pelata vanhanaikaisia rahapelejä. Ihan ilman oikeaa rahaa. Näille voi voittaa oikeaa rahaa, eikä näihin tarvitse pistää oikeaa rahaa. Tämä ei ole mikään yhteistyövideo, kunhan vaan yksi päivä tuli mieleen, että tämmönenkin saitti taitaa vielä olla olemassa. Pelaan tässä muutaman pelin, niitä pelejä mitä itse muistan joskus pelanneeni, aina pokerista liikkeelle. Nämä pelit on siis markkeeraa tämmöisiä vanhanaikaisia pelejä. Tämmöisiä kolikkopelejä pelejä minä pelasin silloin, kun olin teidän ikäisen, tai ehkä vähän vanhempikin. 20 markkaa on pelissä, pistää panos 5 markkaan ja en muuta kuin läiskimään. Meillä on siellä 10, panetaan tuota 10 talteen. Ja sitten jännätään. No pari tuli. Eikö tämän parista mitään? Ei, yhdestä parista ei saa mitään. No eihän se nyt mitään tullutkaan jako. Kolmosia olisi 2 kappaletta. Muilla ei tarvitse. 3 kolmosta. No niin. Tuplataan. Pikka silleen nopea tää musiikki siihen oikeeseen verrattuna. Pettä on aina pientä silloin, kun tässä on tämmönen vaihtoehto. Nyt olisi kannattu pistää iso. S-pari. Muilla ei ole väliä. 3 S:ää. Taas tuplataan. Pieni jokeri tuli, eli tuli. Tuplataan vielä uudestaan. Uudestaan pieni. Taas tuli. Ai, nyt olisi... Jumalauta, nyt... Nyt tuli, kuulkaa, kirkko täyteen väkeä. Se on enää tuplata. 80 markkaa olisi nyt tullut niin kuin pelissä. Tämä oli nyt hyvä. Hyvä veto. Tällä... Ops, väärä. 80 markalla, eli 60 markan voitolla, niin... Tällähän voi käydä vaikka limbunaatit ostamassa paikalliselta kioskilta tai huoltoasemalta. Mä otan voiton maksun, jään 60 markkaa voitolla. Semmonen kilinä. Pää seuraavaksi pajatsoa. 50 sentin pajatsoa. En muista 50 pennin pajatsoa, koska itse pelanneeni niin on ottanut euron pajatsoja, mitä on läiskytellä. Tätä pelataan sitten nuolin näppäimellä. Otetaan tuo hiiri tästä pois. Ja pitäisi saada noista holkeista, koska sieltä tuli euro, ei kun markka 50 penniä. Toinen markka 50 penniä. Ei mitään. Tämmöisiä pelejä ei taida olla enää missään käytössä, että voisi pelata oikeasti. Näitä oli silloin paljonkin, kun minä olin jonkin ikäinen, mutta ei ole. No ei. Nyt osu kyllä ollenkaan. Itse en koskaan ole kovinkaan hyvä pelaamaan näitä pelejä, mutta näistähän on järjestetty ihan Suomen mestaruuskilpailuja. Se meni hukkaan. Ei kun sieltä tuli R. Se tyhjästä on koko laari, totta. 6 markkaa rahaa. No ei, se meni taas hukkaan. Niin saaks on sitten vasta täyteen, kun joo, kun on täynnä toi, niin sitten vasta keräytyy noin kaikki rahat tuolta. Markka 50. Ei meni hukkaa. Oi. Nyt tuli paljon 9 markkaa. Markka. Tästä tulee vähän toi Maisamerkar mieleen tästä
Ei mennyt tonne. Tässä mä en tiedä, olisiko se hyödyttänyt vielä tässä vaiheessa. Ei se tainnut hyödyttääkään. Markka 50. No ei. No ei. No ei. Uusi ennätys. Saas 10 markkaa pelattua, niin sitten mä olisin tyytyväinen. Mutta ei taida mennä 10 markkaan tämä voitto. Sieltä tulee 3 markkaa puuttuu. No ei, puuttuu enemmän kuin 3 markkaa. Perse. Sieltä ei tullut markkaa. Hukkaan meni. Ei, pomppi väärälle puolelle, paskiainen. Tässä ei oikein niinku oo mitään selkeitä rytmiä, että missä kohtaa. Tai siis niinku, että tässä jonkunlainen muuttuja, että ei, tässä ei pysty löytää semmoista kohtaa, että mistä kannattaa aina vetää. Ei tullu. Come on, nyt kun mun 50. Sinne meni rahat. Sinne meni rahat. Pypym. Nostalgiapotti. Olisiko tää tuttu peli mulle? Tässä on 5 markan kolikko sentään. Oho, tämmönen tytsy täällä kuvassa. Pistääpä silmät kiinni siellä nyt. Katsotaan ollenkaan tämmöisiä tytsyjä. Joo, kyllä mä tämmöstä peliä pelannut myöskin joskus. Sinne mentää markat. Okei. Okay. Tää on musiikki pois päältä. Saaks tässä kaikilla linjoilla pelataan? Ei tullut mitään. Kaikilla linjoilla pelataan uusi kierros. Sieltä tuli 20 markkaa. Eikä pelata sekin pois. Tai siis meillä 5 euroa oli panoksena. 35 markkaa. 35 markkaa. Pelataan vielä yksi kierros. Ja mä kun sais jostain ulos, niin kylläpä naurattaisin. Sieltä ei tullut. Vältän vielä yksi. Nämä meloneja tuli aika usein tohon linjaan. Voitolle jäti tässäkin pelissä. Hedelmäpeli. Katsotaan vielä tämä ja sitten. Tämä ei nyt äkkiseltään muista tutulta peliltä, mutta katsotaan minkä näköinen peli täältä löytyy. Ah, tää on niinku samalla. Tää on niinku Ruotsin laivan peli ehkä enemmänkin. Taas musiikki taas pois päältä. Tää on niinku tämmönen rulla. Kyllä kyllä yksikätinen rosvo. Joo, on tämmösenkin pelattu. Tai äskenkin oli kyllä yksikätinen rosvo, mutta tää on tämmönen erinäköinen, samannäköinen. Tässä ei panosta pysty pistämään erikseen. Tää on vaan. Ei tullut mitään. Nytkö ne äänetpä. Eiku mulla äänet. Noni, nyt. Äänetkin mukana. Mielekkäämpi pelata. Kun mä lukitan, en voi lukita noita. Lukitse vapautus. Tää nyt vähän sukut, nää ei mene ihan niinku samassa linjassa noin jutut tossa. Oi, nyt noin lukko ja tuot tonne tommonen
Sieltä tuli. Markkoja tuli. Onks toi nyt sitten arvokas? Toi 10 markan juttu, eikä toi kantsii lukita. Se ei anna lukita paskiainen. Toi kantsii lukita. Ehkä. Nyt on... Ah, se tuli voitto. Mitä mansikasta saa... Mansikasta saa 2 euroa. Ei kun markkaa. Euroja on ollut olemassakaan silloin, kun tämä peli on tehty. Niin se vaan... Taas tuli 2 markkaa. Tää vähän erilainen kuin markkallamma tässä maisemarkkaarissa. Mä katsin lukita noista mitä, jos sitten löytyy kuin 1 vai jotakin. Niin... Nyt vois lukita... Noin, ja saadaanko tuonne tommonen... Appelsiini tuohon keskelle. Ei tullut. Toi kantsii lukita. Mä hukkaan meni. Ei tullut mitään. Nyt ei voi lukita enää, kun tuli voitto. Toi lukitaan. Se on viimeinen pyöräytys. 30 markkaa tuli voitto. Semmonen peli oli tämä. Tai sivu. Nostalgiapelit.fi. Täällä voi käydä pelailemassa. Oikeata rahaa ei voi voittaa, eikä oikeata rahaa tarvitse laittaakaan peliin, vaan se on ihan vaan tämmönen muistelma juttu. Jonnet ei muista. Hei hei.